Vakavasti. Kerro, ketä rakastat. Miksi vakavasti? Pitäisikö voihkia? Ei, mutta vakavasti. Kerro. Kreivi Paris on kiinnostunut sinusta. Voitko ajatella rakastavasi tätä herraa? Näet hänet tänään juhlissamme. Pyhä vaeltaja lähestyy. On kädenanto ainut suudelma. Onko se nuori Romeo? Se roistui juuri Romeo. Kuka tuo herra on? Hän on Romeo. Ja Montague, pahimman vihollisen ainut poika. Rakkaus on suurimpaa kuin mikään muu kallein rikkaus. Olet roisto. Tybalt, rakkauteni sinuun sammuttaa sanasi herättävän raivon. Romeo, jos täällä tavataan, hänet siihen paikkaan surmataan. Viekää ruumit pois. Miehet ovat kaikki sellaisia. Ei totuutta, ei uskoa, ei luottamusta. Lost in this world, I didn't get lost. Mene piiloon, hyvä Romeo. Enkä, ellei huokaustani höyryt peitä minua näkymättömiin. Kuule, miten koputtavat. Kuka siellä? Kohtuullinen suru kertoo rakkaudesta. Kohtuuttomuus järjen puutteesta. Isä! Suus kiinni, Faiti! Älä sano mitään! Sietäisit korvillesi! Käy vuoteelle ja niele tämä lääke. Neljäkymmentä tukahtia. Anna myrkky. Jotain, joka virtaa niin vinhaa ihmisruumin läpi, että elämäänsä kyllästyneen henki jättää ruumiin äkkiä kuin kuulakanunan. Seis Montague! Kirottu roisto! Tule esiin, sillä sinun täytyy kuolla! In the fear and the alarm, you did not discern me, my brother.